En oo hortonomi, mut voisin vilkasta. Autot aika vähän jäljellä. Eska ode sponsorit selville. On varmaan oikein. Täällä on hittattu tosi paljon. Tää oli ihan hyvä. Tää oli. Vittu kun kaadoin Niin iskä, mihinäs me ollaan? Me ollaan Tuppulas. Ja tämä on mun eka kerta Tuppulas vielä kaiken lisäksi. Onko täällä mitään nähtävää? Mä en nyt tiiä. Mä sanon, että mä en sano mitään. Eipä täällä hankin, että tää on niin makea, että vaikeahan tähän on sanoin kuvailla tätä tunnetta. No joo. Pärään! Joko saa painaa napista? Joo, mutta ei siitä varmaan mitään tapahdu. Pikku fiilistä. Mitä? Tämä on taas kuvituskuvaa. Eikö tämä tästä joskus? On siinä ihan kivan oloisella mallillaan. Hyvinkin hätäisesti vaikuttaa siltä, että ei kaukana ollut. Ei sen oikein kaukana ollut. Sanotaanko, että tässä vaiheessa en ehkä edes laittaa, että sillä seuraavana päivänä marketplaceihin, että myydähän Tiltonin jarrunestesäiliöt, myydähän puhallin, tuulasin puhallin, myydähän siivuriin. Ja pitääkö se parikymppiä, niin ei taida saada enää sillä ihan sitä samaa fiilistä. Että tää ehkä kannattaa tehdä jo loppuun. Mitähän mä olis täällä tehty? Kone on paikalla. Siinä oli kaikki. Joo. No on se nyt väritetty ja jarrut on valmiit oikeastaan sen ja moottorisähköt alkaa olla aika kivalla mallilla, että ne on liittimiä vaille ja pakosarjat on pinnoitettu, turpolle on vähän tehty tukea ja puhaltimelle on tehty tuonne paikka ja lähdöt. Vaihekeppi on paikallaan ja verkki. Penkki on paikallaan. Bensalinjat on takapäästä valmiit, tai siis E85 linjat. Tuonne asti tuloa polttoaineen linjat. Ja vähän pitää vielä tehdä sinne jotakin. Tässä oli tää vesilinjasysteemi. Niin joo, tuolta tulee sitten takaa letku ja vesi tuonne. Ja sitten se kertaa koneensa kansien takaa, se lähtee sitten takaisin perälle. Näkyy tuo liukumäkikin tollain käytännössä. Tuppun pyöritä vittu pöllin päällä liukumäki. Kyseinen pölli on tuolla seinää vasten kenaalemassa. Tuli hyvä. Tuli paras. Se on niinku ns pyörillänsä, vaikka nosturilla nyt onkin. Mutta tuolta jaksaa pyörät laittaa alle, niistä saisi tuossa lykkiä edes takaas. Enää ei vaan huvita, kun vetarit on paikalla, niin se on taas aivan perseestä lykätäkin. Juu. Tähän muuta me halutaan. No tankille tuli tuohon täyttöletkuun, kun hakis, niin sen saisi oikeastaan löydä kiinni. Tuonne vähän vetää liittimiä ja läpivientiä, että saa ne. Ja tuosta puuttuu vielä yksi liitin, ei ole paljon. Vinjektorilta näkynyt kuukauteen ainakaan vielä. Joo. Ollut vähän vissiin loppu. Siellä olisi sitten sydän. Siellä tää on aivot. Niin, aivot siis. Joo, ei maksa, vaan aivot. Ei. Eikä maksa paljon. Flektille on tullut tuollainen kotelo. Tässä vaan jonkun tinata siihen pikkujutut, että sen saa ruuvata siihen kiinni. Pikkujuttu. Tässä käydä flektikaupalla. Mä en ainakaan tilaa. Mä voin kolme tinata, mutta... No nyt. Suomen pelti Oy, tämä mulle vänti. Polvella kanttas. Kartaanin etupätkää piti vähän lyhentää, tai pitää lyhentää, että se on nyt Kivenmäen Artulla hoivas. 23 vai 4 senttiä, kun sitä nyt sitten lyhennetään. Sen verran on pampannut tuo pata tuolla taakkepäin. Tämä on kauhia remonttia, 23 senttiä. Vitsi, se kuulostaisi kyllä kivalta. On siinä vähän muutakin kuin se 23 senttiä. No siinä ehkä vähän muutakin tehty.
On pahannut ainakin sisältäkin kohtuullisen siistin värinä, että jos ollaan sieltä täältä telalla pensselillä vedetty. Taakse tuli uudet alatukivarret ja meinasin laittaa ylätukivarretkin, mutta kun ei saanutkaan uusia takatolppia sinne, niin ne nyt jäi sitten vielä erillisjousitetuttu. En mä tiedä, kyllä nuollakin varmaan aivan hyvin pärin. Jarrusatuloita meinasin putsata vanhoja, mutta kun ne oli niin naurettavaa halavat uudet, niin mä hain ne. No joka puolella on uudet Strongflexit puslat, että pitäis vissi olla ihan kivoja niittenkin käytössä. Mulla on tosi paljon tilaa ruuvata tuo tankki kiinni. Niin näköni ei aivan käsi, ei mene pohjaan asti. Touhukas kaveri kun yksin täällä oli, niin mutta kun reijät ja pultit alapuolelta ja teipillä pohjaan kiinni, että se pysy paikallansa. Ja sitten mä mietin, että millä ihmeellä prikka ja mutteri tuohon. Niin tuolta vähän pienempää jenkatankoa ja painoin sen siihen pultin päähän kiinni ja tiputin prikaa ja mutteriin. Ja sillä sai justiin pyöritettyä jengalle se mutteri sinne ja sitten vaan pitkällä jatkolla. Sitä ei tarvitse ottaa enää ikinä pois. Mä toivon kanssa. Silloin sen Artun kanssa, kun se rupesi pakosarjoja tekemään, niin mitattiin, kun täällä oli tarkin kohta tuossa, että sen pitäisi mahtua olemaan, niin mun mielestä aika lailla onnistuttiin tavoitteessa. Mutta kyllä mä varmaan vähän lyhennän tuota pultin päätä vielä. Että pakosarjahan ei tarvitse reikää tehdä. Ei välttämättä lommolle hakata vielä. Se on kyllä makea, kun se tuossa nappaakin jossain kohtaa jostain syystä kiinni. Mm. Sitten tietää, että jotakin lapu on alakurvissa. Niin. Muuten se on aivan kiva, että sitten jos joskus haluaa vielä jatkojalostaa tästä, niin se on voimansiirtojuttuja. Ralliin. Kyrö-ralli. Tuloko tästäkin F-ryhmäläinen? Tästä tulo kans F-ryhmäläinen. Olisiko paluu Kyrö-rallihin tälle autolle? Nyt ei oo pystys kuin vessas. Ei. Unboxing. Tää on niin paljon teippiä päällä, että saankohan mä täällä muuta kuin ranteet auki tällä puukolla. Jarrupalat tuloo täältä. Onpa se iso. Sähöne. Kaasulappa. 0,5 ja 90. Siihen saa varmaan tehdä vähän koroketta, että tulo on hyvä. Mennäköhän tuo mun laippa aivan kierrolla, jos me yhtä soittaa sen siitä. Ei kai se. Saatana turpon pysymään siellä. Lämpö iPhonekin tuossa samalla. Se on hänessä. Ihan kiva hitsata nyt, kun näkyy maskistakin läpitte. Tuo aika lailla sokeana vedetty tuo koko auto. Pyllistäpä. Pikku pomppa meitä. Kyllä, jokaisella pitää olla 6x101 jakoperse. Se on hänessä. No niin. Hätäinen kaveri, kun heti on tehty lehtiä pois päälle. Ihan paska. Ootko käynyt pyöräilemässä? Tai tuolla? Niin. En ole sen jälkeen, kun se hajos. Miks se hajos? Lähti staattori irti. Okei, legendaarista. Äijä laittoi tietysti kutoselta suoraan kolmasen päälle. Joo. Mitäs tänne kuuluu? Melkein valmistaa. Täällä niinku... Keulahan on täysin ajo valmis. Pyörä kun laittaa, niin... Pyörät laittaa tuohon, joo. Sitten... Tääkin on niinku... Fiilistelty. Tässä on vähän kuituja tuossa. Soviteltuna, joo. Siinä on vähän teippiä jo haettu. Joo. Eska on edes sponsorit selvillä. Pääyhteistyökumppani. No täällä on niinku... Tällaista... Varre. Mä en vielä tiedä, ostaanko mä vaan tonnekin Vaisvapin. Tää onko mä niin rikas. PC-tolppaakin löytynyt. Joo. Vai onko se vaan
sovituksissa. Ei kyllä ne on. Joka nurkkahan mulla on tuollaista, joo. Tää raha haisoo. Ja joo. Niin, haisoo. Niin. Pitäisikö sun sanoa, että sä oot myynyt jonkun auton? No, Ransiitin myi. Ai niin, sekin vielä. Niin, niin ja kyllä mä Omegankin myin, joo. OP lähti tuota DB Driftiin Pieksämäeltä. Niillä on se haapää vanha tuota Chaseri ja siinä on muuta porukkaa sillä levalla on RX-7-matsteja. Otto osti nyt itsellesi tuolla vähän asiallisemman kamppeen. Tuollaisen Omega. Tuo luotettava käyttöhän on taas kaivettu leimalle ja katsastettu. Että senkin saisi kyllä ostaa. Vuoden leima. Siinä 18 napsua kovalle, niin on hyvä pito edes. Fucking fuck, ei oo tainnut päästä kovin kauas kotoa. Rampe. Tuo vähän tärjäs. Jonkun verran läpsättää kummi. Syyläri on siellä peräkontissa hienosti. Varmahan on ihan hyvä kohta. Ja näitä kuituja vähän soviteltu ja tällaista hyvä käytetty Korpolalta haija. Kardaari tunnelia me ollaan aloitettu vähän sinne hitsaan, mutta tässä varmaan hitsaa se loppuun. Ja tää rattiakseli varmaan kattoo vähän paremmin. Vähän huonosti. Moon. Sä taisit jossakin videolla sanoa, että päätetään tuolla hitsikoneella hitsaa mitään. Niin. Eikö se ole aivan hyvä jalusta? Oho. Siihen hommahan tuo on ihan täydellinen. Toimiko se verkko virralla? Tai Bluetooth. Niin mitkä vaiswebit ne on niin kuin oli? Uusimmat tollaset. Kyllä oli ne V3. Joo. Niihin on varmaan joku spekselistäkin tuolla. Taiva tuli teille. Tuossa on pikkusen OP. Ei saa vähän säädellä sitten. Pyörän. Joo, sellainen. Tommoset. Frontlockit. Eli styyrvinkkelkin. Joo, to, niin. Also, Swedish subtitles. Yes. I think so. Mihinkä olit menossa ajamahan? Tässä onkin kyllä kisoihin mennä, mutta en taida mennä. Tuo starteri on paskana. Ei. Tarvike starteri ei toimi. Sänkirossiin. Sänkikiihdytykseen. Ei. Grosarihommi. Ei mäkivetokisoihin. Ei sammiin. Tää on ainakin aika ajetun näköinen tää sun prätkä. Oh. Joku suoraan ajosta jäänyt. Myydään. Suoraan ajosta jäänyt. Kato. Tuliko jalkapuoli? Tuliko pelkällä vanteella? Tuli volkkarilla. Siisti sukka. Kummisaapas. Hyvä kun laitoit maski. Joo, kyllä se tos. Mitäs nyt? Laitteeksi kaasu taas loppuun? Onko se ollut viime kerrankin, kun on hitsittää tunnia? Loppuuko silloinkin kaasu? Joo, ei tämä mitään. Tää ei varmaan tuu tää kartainpunnin ikinä valmiiksi. Ei saa vaipua epätoivoa. Ei saisi. Heti kun on kunnon hitsikone, niin sitten vittu kaasu. Sitten kaasu loppu, joo. Voidaan meiltä olla mun käytöksellä. Pisin leima. Joo, ja on muuten vähän erilaisempi kuin yleensä, kun mulla on siinä takana nyt kesäpyörit. Yleensä on ollut vaan edes kesäpyörit. Aika monesta sailu niitä on takana. Joo. Mitenkä voi tulla autohon niin, että sattuu polvehen ja korvahan? Jätkällä on täällä pullosäki. Se on ollut jo viime leipä. Pääsikö tällä tätä kautta? On niin korkeat ne takakummit tuli mieleen. Tässä laittaa vaan musiikki, ettei kuulu. No, mitä? No, mitä pikkusen. Ei, kato, ei se enää kauaa rupee ja kuulostaa sille, että rupeaa oppii olemaan tuolla. Pyöränkin. Pienestä on kiinni. No. OMG.
Elikkä se Old Man's Garage. On sitä, mitä tultiin hakemaan. Näköjään joo. Joo. Tää on muuten mun kaasupullo. Nyt ainakin. Ei kun tää on myös ollut. Täällä ei paljon oo mitään oo. Skeittilauta. Sitä mä tunt, että nyt kyllä raapii. Aika paljon tuli painoa taas. Ara. Aika painava tuli ensimmäistä lapseksi. Nykäsit tommosen 15 kiloisen vasurilla laiturin alta. Joo. Tämähän vois pistää jotenkin tohon kaavemanin autohon kiinni, että se ei niinku... Niin meinaatko, että se auto ei ihan heti liiku tuosta? Joo, ei tää voi odotella tässä, mutta ei kyllä tuokaan ihan heti, mutta... Ei tullu uutta ongelmaa. Joo, homma ok ja homma jatkuu. Voit se huonompikin. Mitä kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Mulla mennään ihan jees. Ja iskä lähti se. Se ei viihdy kameran edes yhtään. Mitäs tässä? Autosta on aika vähän jäljellä täällä kotona. Tässä on niinku kaikki. Saattaa tulla etuovetolla vielä tallissa. Mun silmään tää näyttää siltä, että tässä on muotit. Siinä on vähän niinku takalonkkiin muotit. Eikö sä tehnyt ne jo? Joo, mutta kun mä myin jo sen takalonkat. Okei. Okay. Niillä oli kovempi tarve. Joo. Yhdellä toisella hurjalla nurmolaasella. Tuossa oli vielä takaovet, että niistä kun mä ottais pinnat ottaa talteen, niin sitten olisi aika lailla joka juttu tallissa. Saa ruveta pökkimään. Joskus vaan pääsee ajamaan. Niin kuin se auto. Niin, mutta kun ei sitä oo. Mihin se on? Se on Kortesjärvellä, Korvenperä Motorsportilla hoivas. Arttu kytkyy siihen PDM kiinni. Lähti jo vähän lapasesta. Ei. Teki mieli ostella juttuja. Ja nyt on sitten tekosyy, tai niin kuin oli tekosyy se, että saa tehdä sitten nuo takaovetkin valmiiksi. Joo, saa auton pois tontilta. Auto muuten niin kuin melkein valmis. Konesähköt on aika lailla tehty ja konehuoneessa on kaikki paikallansa oikeastaan. Pakoputki on ja lootaan peräs kiinni ja voimasiirto on kaikki ne paikallaan. Pikkuisen saadaan korisähköjä tehtyä ennenkään, että voi kokeilla jo tartata pikkuhiljaa. Saisi vielä tälle syksyä sille pikkuisen ajeltu, että kerkeis hajottaa sen ennen talvia. Ei tarvitse keväällä vasta hajottaa sitten heti. Mä voin ruveta tiukkaa mätnä sitten tekemään. Siinä on kuukausi. Onneksi on plan B. Aivan. Käydään kuvaamassa plan B:tä. On ylikyliin peli. Kyllä pölökkö juoksaa. Mä jo ajattelin, että mä tätä ei enää onneksi ikinä tarvi mihinkään videolle näyttää, mutta... Kyllä homma on ok. Hyvä peli. Homma on ihan niin sanotusti ok. Nesteet karkas takapäästä johonkin. Mitä luuleksä, että täällä on joku vuotava paikka johon? En mä tietenkään usko, niin kuin tuosta kun katsoo esimerkiksi tuolta. Joo, täällä on joku tappannut sitä kummia niin sanotusti. Mä sillä kävin vähän lapuella. Kotipihas. Ei sä, niin sä kävit vähän omillaan jolla tällä. Mä kävin tällä silloin yksi lauva tai vähän pommittamassa. Sitten siitä mä tainnut kukaan ottaa pätkää talteen. Se on varmaan ihan hyvä, ettei tätä kuvata liikaa tätä autoa. Älä nyt, sillä sai tulla jo kolmosella alhas sieltä ja jatkaa ylähaasti takaa. Ja, kovin paljon on satanut kyllä. Ja jos koskaan oli kattoo videota, niin täällä on terveiset sulle kiinni. Niin. Sehän sen on siihen liimannut, kun siinä on sen tarpeen. Niin, se on varmaan samaa porukkaa. Joo, ei me kyllä tätä kattelua nyt yhtään enempää. Vai haluatko sä esitellä? Ei mennyt välttämättä. Ei me kyllä katsota yhtään. Se oli nyt siinä. Oppi ihan. Ja sä oot saanut mopuautokortin. Ensi heti sinssi. Oisko? Sulla on vähän laiteltavaa tuossa vielä ennen kuin pääsee kylille. Onko 10-tuumainen subwoofer? 215 asti. Oho. Lähtee kahto irti. Niin lähtee. Tää se puskuu. Jätkällä golfi.
Tuollainen pikkuauto. On siellä nyt säkit. Mutta kun se on niin reppaa kesken joka puolella. Mut ei oo. Akku kiinni ja täräyttää tuli. Mä oon sen 2016 ostanut ja se ei vittu vieläkään oo valmis. Siinä oli jotakin pientä tekniikkasväppijuttua ilmeisesti. No siinä on viereisestä takapihalta otettu toisesta golfista 1.6 turborisseli. Mutta muutos katsastettu sinne. Kesäautoa siitä on haaveiltu, mutta aika monta kesää sitä on jo siinä istutettukin. Sitten yksi projekti, mikä vie vähän aikaa tuosta. Niin. No kun joo, joku meni ostamaan tuollaisen BMW, mikä on vienyt sen kaiken lopun vapaa-ajan. Voiko se näyttää sitä tölkkiä vähän? Voi moro. On oikeastaan aika erilainen kuin kaikki muut halvat energiaomat. Siis tää maistuu kuittikoneelta. Maistuu muuten Power Kingiltä. Mä Power Kingiltä. Olisiko se Power King? Lähetäänkö Tylypahkaan? Tylypahkaan? Niin tuolla olis juustohöylä. Aveleeks sä puimurista? Pikkupojat aina niin innoissaan noista koneista. Kuvaileksi tuota kaikkia hitsilankapaloja siellä. Ai noita. Ai siellä oli oikeesti. Mä en oo itse kattoo. Täältä se näyttää kato ihan hyvällä. Tuliseinä siinä. Eilen tehtiin ilta myöhään. Kovalla rahalla ja kovalla työllä. No niin, älli ja tälli, mikä teidän päivän plääni on? No, mä en tee ikinä samaa hommaa niin kuin kahtena päivänä, niin OP varmaan jatkaa tuosta ja mä aloitan sitten kokonaan uuden projektin varmaan tai jotain. Pellaan OP tekee pappista sinne. Mä rupean leikkimään taiden. Pellit ja asut on loppuun. Joo, massaa pitäisi vielä hakea sairaan silikoilla tuo kiinni tuo pakopotitaan. Mä en eilen tullut kuvaamaan, mä tiesin, että tänään loppuu vasta kaasu. Niin, totta. Toivottiin lasikuiru pois, rupeaa olemaan valmis kato kuirukin. Niin. On sovitettu niin sanotusti kiinni. Joo, näin muuten unta, että tää oli keltainen ja sitten violetti sisältä kaikki. Oli vitun siistin näköinen ja nuo oli kaikki nämä pääspaarit, sun muut oli violetteja kanssa. Sillä vaihdetuksella pärjää tänä päivänä. Joo. Aika pitkälle. Laitoitko Santulle jo, että tilas maalit? Ja en mä viittinyt vielä. Kerkeä laskea vielä hintaa. Mutta kyllä nää rupii olemaan tää koppa maalos valmis. Joo. Vai, kyllä on vielä. Miikakin on putsannut tuo elpään tuolta, niin saa olla niin. Kolme kuukautta rapsyn massaa. Ei massaa, ja mulla voisi olla sulle itse asiassa pari muutakin projektia. Se on irti siellä. Sellainen. Peltikatto. En tiedä kuinka hyvä on, että ei ole ikinä vielä sovitettu siihen autoon. Antennikin löytyy. Kato joo. Kuuluu Nova. Voi vittu. Alkaa. Ja otetaanko tästä esittelypätkä sitten? Joo. Otatko sä jonkun stuntti shown sillä nyt kun Mertsi on suihku? No vittu kun tässä on kato. Keula ylhäällä kato. Kattoja, mitä muuta meidän piti ottaa? Laikat tuli haettua. Ja niin, mutta täällä on myös laikkoja. Jäbän kesäpyssy. Joo. Kamaro. Täytyy sanoa, että silloin kun olet likkakaverikin kanssa kiva ollut ajella tossa. Voi vitsit. Kaksi päällä ja 40. Mutta mä oon vähän haaveillut, että ensi kaudelle niin 125. Eikö oo laikkoja? Täällä ei oo niitä kipiä.
ykkösellä vielä. Ei mennyt poko kauan. Tää on siis seuraava päivä jo. Näin. En oo hortonomi, mut voisi vilkasta. Hei magu. Tää maistuu mäyrälle. Tarkka poi. Oi vittu. Eikö se varmaan aika realistinen ole jotenkin siinä niinku? Paha kun mä alas, mutta... Se on se varmaan vähän. Varmaan siinä. Oli, että siinä tulee se 5 senttiä. Meneekö pää sinne sisälle? Pitäis niinku oikeesti kritisoida sitten, että mihinkä tehdään reijät ja mihinkä hittetään putkia. Tää on varmaan... Poikki.